ollaan miettinyt, miten me voidaan tarjota meidän palveluita ja tuotteita myös sitten niin kuin liikkuvasta keittiöstä ja tapahtumissa ja muussa, niin kyllä tämä kaikista vaihtoehdoista osoittautui siihen oikeaksi vaihtoehdoksi. Meillä on Hämeenlinnassa 4 ravintolaa ja nyt sitten tälle kaudelle otettiin ja tästä eteenpäin myös tää Topboxi meille prestattiin ravintola Premium Street Kitchen. Helppo liikuttaa, kaikin puolin kätevä, saa pakattua pieneen tilaan ja oikein hyvä. Hämeenlinnassa kun ollaan tänä vuonna kaikki aikojen tapahtumakesä tulossa ja isoja festareita, isoja tapahtumia kaikin puolin, niin kyllä se hyvältä näyttää.